Mitä Markki? Oisko tämmönen nopee tuuri sotti? Noniin. Kyllä osattaa. Oi! Osuits muuhun? Osuinko? Joo. Mä olin just yrittämässä... Tää oli aika räkänen, toiselta mutta... puolelta. Ai. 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 Ei! Mikä noita vaivaa? No vaan oikeesti jotain. Jos mä en kuole tohon. Vittu! Meni hermo kun se vittu tappoi mut, niin mun oli pakko hitata siihen. Vittu! Kato nyt! Tossa se tappaa mut ja nyt mä vaan revensaan sen hitillä. Tommot vaan leftoverin. Toivo. Nyt se oli niinku tue, mä olin tässä. Oi vittu, se on taas äijä. Ei, mä tipuin. Kato tää! Mä näin tää. Mä olin tossa ylhäällä näin. Näks mä vittu? Ei vittu! Toikin on kyllä niin vitun... Vittu! Oisko uusi?